Laki. Mikä elokuva tää on? Titanic. Ilmonen. Kuinka monta kiloa karkkia suomalainen syö keskimäärin vuodessa? A. 5 kiloa. B. 10 kiloa. C. 14 kiloa. Tuli. B, C. Oikea vastaus on C. Laki. Mikä laulu tämä on? Nyt lyö tyhjää. Miettikää. Mikä Varma laulu? saa. Oikein! Mikä? Tiedä. Oi nyt. Leffa. Minä vuoden aikana myydään yleensä eniten karkkia? A. Joulu. B. Halloween. C. Pääsiäinen. Joulu. Kyllä, joulu on Okei. oikein. Onneksi olkoon. Kiitos. Onneksi olkoon voittajalle. Yes, kiitos paljon.